se on varta, ei ole kuitenkaan mitään kovin. Voitinko nämä jäkkiä? Joo. Kulli! Hei!
Tässä kyllä nyt semmonen hieno raivo. No. Onko niin se tilat oikeesti? Niin, että mä sen lisäin sen itse. Joo, että sen jälkeen se silleen meni kulling, kulling, kulling. Aika riskin, just jähti väärään suuntaan. No niin, nyt pitää vapaan.